Lieksa on pieni erämaa kaupunki Pielisen rannalla. Lieksassa voin harrastaa useita eri urheilulajeja. Lieksassa on paljon metsää, joka mahdollistaa luonnossa liikkumisen. Lieksassa on paljon latuja, joka mahdollistaa monipuolisen hiihtoharrastuksen. Lieksassa on hyvät oppimismahdollisuudet, sillä luokat ovat melko pieniä ja opetus voi täten kohdistua enemmän yksilöihin. Monet lieksalaiset pitävät Lieksaa pienkaupunkina, josta olen samaa mieltä, sillä Lieksassa on vähän ihmisiä ja kaupungin keskusta on pieni. Tilastojen mukaan Lieksa on kuitenkin pinta-alaltaan Suomen 13. suurin kaupunki. Lieksassa on siis paljon tilaa, mutta vähän ihmisiä, joten ihmiset voivat asua rauhassa ilman muiden häslinkiä. Lieksan koulutusmahdollisuuksissa ei ole paljoakaan kehumista, sillä Lieksassa alakoulun ja yläkoulun lisäksi vain lukio ja ammattiopisto. Ammattiopistossa ei ole kuin muutamia vaihtoehtoja, ja monet eivät pääse linjalle, jolle he haluaisivat. Mielestäni Lieksassa oppimahdollisuudet ovat hyvät, sillä samat kaverit pysyvät luokallasi alakoulusta jopa lukioon asti, joka omalla tavallaan edesauttaa oppimista. Lieksassa urheiluharrastus painottuu kovasti talviurheiluun. Kesäisin täällä pyörii vain jalkapalloa ja yleisurheilua. Talvella Lieksassa voit harrastaa lumilautailua, jääkiekkoa, taitoluistelua, kaukalopalloa ja hiihtoa. Myös yleisurheilijat harjoittelevat talvella koulun saleissa. Lieksassa on myös 4 tenniskenttää ja 1 lautailukenttä. Lieksa on mielestäni mukava paikka, sillä Lieksassa on monipuolisesti harrastusmahdollisuuksia ja oheistoimintaa nuorille. Nuorille suunnattu Nuokkari, nykyään Nuke, alunperin nuorisokeskus, on ympäri vuoden auki. Nuoret voivat mennä Nuokkarille pelailemaan muun muassa biljardia tai katsomaan salattuja elämiä tai muuten vaan viettämään aikaa. Lieksa. Kaupunki järjestää vuosittain myös nuorille kesätyöpaikkoja, joka helpottaa kesätöiden hankkimista Lieksassa. Lieksassa on myös joka vuosi Vaskiviikko nimellä tunnettu musiikkitapahtuma.